pelattu 2.26. Tennispelaajan tarkkuudella Haakman löi tuon lentokiekon, joka sieltä ilmassa tuli. Ja näin Suomi johtaa 1-0. Pistäisin tuossa meidän molemmat puolustajamme maalin syöttäjiksi ja niin myöskin tuonne kirjoihin ja kansiin viedään. Siinä Lehtonen antoi siis Rautakalliolle, Haakman Rautakalliolle, tämä takaisin Lehtoselle ja Lehtonen laukoo ja Maisaukissa kiekko ponnahtaa ja suoraan ilmasta veti Haakman sen sitten maalin perukoille. Ponnahti siitä yli ja näin Suomi johtaa 2-0, kun ensimmäistä erää pelattu 10.53. Yllättävä laukaus Skrikolta. Hän tunkeutui siinä itse määrätietoisesti tuohon laukaisupaikkaan. Katsokaa tämä tilanne. Sarf on siinä vastassa. Hyvin on myöskin puolustaja Price tilanteessa mukana, mutta sieltä Skriko vetää Weishaupt sai mailansa väliin, mutta kiekko liruu kuitenkin sen yli ja Suomi johtaa 2-0. Syöttäjää tuohon maaliin ei tietenkään merkitä. Skriko jalolta. Näin Suomi johtaa 3-0 ja tuo oli todella upea maali, jolle saksalaiset kieltävät. Tässä jalo tuo kiekon hyvin ylös, antaa Skrikolle, joka suoraan jatkaa kiekon maaliin. Ja tätä toista erää oli pelattu 2.27. Ja yleisö vieltää täällä sen vuoksi, että tuota tilannetta edelsi tuossa keskialueella selvästi kampitukseksi katsottava tilanne. Sitäkään tuossa kyynhakka. Kuusi ja kymmenen pelattu. Jalonen tulee määrätietoisesti sieltä läpi. Kiertää saksalaispuolustuksen. Pääsee siinä itse sitten laukaisemaankin. Vetää tuollaisen napakan rannen vedon. Siinä Weishaupt torjuu. Melametsä tulee takamiehenä hyvin seuraten tuota hyökkäystä. Vetää sinne putsin pohjalle ja Suomi johtaa 4-0. Teki tuosta siis maalin pelatessaan vajaalla. Hienoa, hienoa. Hegen. Tuo ensimmäisen erän loppuja ei hyväksytä, sillä sitä edelsi paitsio. Mahtava oiko tultuu Pekka Rautakalliolta oman maalilinjan tuntumatta. Hän katsomatta laisinkaan taakseen veti pystysyötön suoraan Saksan liittotasavallan Gerhard Strunskalle. Kölniläinen ei epäröinyt lyödessään kiekon sitten Suomen maaliin. Eroa Suomen hyväksi 3 maalia. Ja näin tämä erän jälkipuolisko alkaa jälleen muodostua meille kohtalokkaaksi. Pessin laukaus menee kuin meneekin sinne maaliin. Se on tämän ottelun 6. maali. Ja Saksan liittotasavallalle 2. 15.24. Ja Suomi johtaa enää 2 maalilla. Medikus ja Lutz syöttäjiksi tuohon Pessin maaliin. Mihail Betsan on 21-vuotias ja mukana vasta ensimmäisissä maailmanmestaruuskisoissa.